tervetuloa. Tämä on meidän tietojärjestelmätieteen opinto- ja urapolkuja-kurssin oppimistehtävä. Ja me esitellään teille tässä 4 ammattia, joista on ATK-suunnittelija. Ja IT-alan ammattilaisista noin puolet työskentelee erilaisissa suunnittelutehtävissä. Ja ne toimii erilaisissa kehitys- ja ylläpitotehtävissä, esimerkiksi ohjelmistotuotannossa, verkko- ja tietoliikennepalveluissa sekä käyttö- ja laitepalveluissa. Ja tässä ammatissa täytyy hallita suuria teknisistä, taloudellisista ja inhimillisistä tekijöistä koostuvia kokonaisuuksia, mutta kuitenkin yhden ammattilaisen on hyvin vaikea yksin hallita sellaisia suuria alueita tietotekniikassa, joten sovellusalueiden osaamisen merkitys eli erikoistuminen on myös hyvin tärkeää. Ja suunnittelutaito, looginen päättelykyky ja järjestelmällisyys on ammatissa vaadittavia tärkeitä ominaisuuksia. Ja myös jatkuva opiskelu on merkittävässä asemassa, koska IT-ala kehittyy koko ajan. Kielitaidolla on tietenkin suuri merkitys ja varsinkin englanti on tärkeä osoite, koska on paljon kansainvälisiä projekteja ja alan kirjallisuus on suurimmassa osassa englanninkielistä. Ammatissa vaaditaan ohjelmoinnin ja käyttöjärjestelmien hallinnan perustaidot, eli täytyy olla jonkinsorttinen koulutusalalle ja voi valmistua esimerkiksi ammattikorkeakoulussa data-analytics tai filosofian tai kauppatieteiden maisteriksi yliopistossa tai diplomi-insinööriksi teknillisessä korkeakoulussa. Ja tähän alaan voi liittyä myös kouluttamista. Ja yhteistyön vuorovaikutustaidot on myös tärkeitä, koska työtä tehdään usein ryhmässä. Ja työnäkymät on myönteistä, eli työllistymisaste ATK-suunnittelijoilla on aika korkea ja osaajien tarve kasvaa koko ajan. Ja tosiaan tässä suunnittelijoilla tuo ammattinimike vaihtelee vähän sen mukaan, että työskentelee julkisella vai yksityisellä sektorilla tai sitten tuottaja- vai käyttäjäorganisaatio. Ja seuraavaksi on webmaster, eli verkkosivuston ylläpitäjä, jonka tehtäviin kuuluu sivuston päivittäminen, toimivuuden tarkkailu ja kehittäminen. Työtehtäviin kuuluu myös teknisten ongelmatilanteiden ratkaisu ja teknisiin kysymyksiin vastaaminen. Ja webmasterin toimenkuva voi vaihdella riippuen työpaikasta. Työ vaatii ohjelmistokielen hallintaa, kykyä hahmottaa suuria kokonaisuuksia, hyvää muistia sekä jatkuvaa tarkkailua, koska esimerkiksi jos tulee ongelmatilanteita, niin ne voidaan sitten hoitaa kerralla kuntoon. Mikäli sivustossa tulee ongelmia tai käytettävyydestä tulee kysymyksiä, käännetään yleensä webmasterin puoleen. Työ vaatii tietotekniikan osaamista, viestinnän tuntemusta sekä yhteistyö- ja asiakaspalvelutaitoja. Vuorovaikutustaitoja tarvitaan, sillä töitä tehdään usein ryhmässä, koska webmasterin työ on kuitenkin myös asiakaspalvelutyötä. Ja kuten muillakin IT-aloilla tai IT-alan ammateissa, niin kielitaito on tässäkin tarpeen, koska se kirjallisuus on tosiaan yleensä englanninkielistä. Ja yleensä webmaster on päävastuussa sivustosta, vaikka työskenteleekin muun muassa ylläpitoryhmän kanssa. Ja webmasterin tulee kestää painetta ja on oltava huomioon ottava, jos nimenomaan vaikka verkoston tai siis sivuston käyttäjillä tulee jotain kysymyksiä, niin hän on vastuussa niihin vastaamaan. Ja joustavuus on hyvä ominaisuus, sillä työvuorot voi venyä pitkiksi ja joskus joutuu ehkä menemään töihin kesken päivystysvuoron. No niin, ja sitten tietojärjestelmäpäällikkö. Eli tietojärjestelmäpäällikkö toimii esimiestehtävissä ja on vastuussa tietyn alueen järjestelmien kehityksestä, esimerkiksi tietokannoista, ylläpidosta ja jatkokehityksestä. Projektitehtävissä työajat saattavat vaihdella suuresti ja niissä on kyettävä joustamaan, ja työhön kuuluu toisinaan asiakastapaamisia, tuoteesittelyjä sekä matkustamista. Tietojärjestelmäpäälliköltä vaaditaan esimiesosaamista, hyviä vuorovaikutustaitoja ja tuloksellisuutta sekä valmiutta projektityöskentelyyn. Lisäksi tehtävässä tulee olla hyvä kielitaito sekä organisointikyvyt. Kansainvälisyys ja johtamishalu ovat myös avainasemassa tietojärjestelmäpäällikön toimenkuvassa. Työn menestyksekäs hoitaminen edellyttää toimialan ja sovellusalueen hallintaa, johon oma tehtävä liittyy. Tietojärjestelmäpäälliköllä on yleensä alempi tai ylempi korkeakoulututkinto ja lisäksi vaaditaan muutaman vuoden työkokemusta alalla. ICT-alan nopean kehityksen takia tulee olla jatkuvasti ajan hermolla sekä pitää huolta täydennyskoulutuksesta. Työssä täytyy tulla toimeen erilaisten ihmisten kanssa, sillä tietojärjestelmäpäällikkö on useasti linkkinä tuotannon ja asiakkaan välillä. Sen takia kirjallisen ja suullisen ilmaisun on oltava selkeää. Tietojärjestelmäpäälliköllä tulee olla lisäksi oma-aloitteisuutta ja kyky jakaa tehtäviä sekä kuuntelutaitoa.
Eli sitten seuraavana copywriter. Copywriter on markkinointiviestinnän ammattilainen, joka ideoi, suunnittelee ja kirjoittaa erilaisia tekstejä esimerkiksi mainoksiin, ilmoituksiin, esitteisiin, suoramarkkinointikirjeisiin sekä netti- ja mobiilipalveluihin. Copywriterit työskentelevät muun muassa mainostoimistossa ja digimediatoimistossa. Työ on usein projektiluontoista kampanjan suunnittelua, jossa lähtökohtana on selvittää asiakkaan tarpeet. Erilaisia lähestymistapoja suunnitellaan yhdessä muun tiimin kanssa, jonka jälkeen copywriter ryhtyy työskentelemään itsenäisemmin. Copywriterit tunnetaan monesti mainoksiin kirjoittamistaan sloganeista eli iskulauseista, mutta todellisuudessa valtaosa työstä on vaativaa tekstin suunnittelua, yritykseen ja asiakkaan tuotteisiin perehtymistä sekä markkinoinnin ja markkinointiviestinnän kokonaisuuksien suunnittelua. Varsinainen tekstisuunnittelu on asiakkaan haluamien viestien kirjoittamista ja helposti ymmärrettävään ja houkuteltavaan muotoon. Vaikka työ on pääsääntöisesti päivätyötä, luova työ edellyttää työajoista joustoa sekä jatkuvaa ideointia ja ajattelua. Ylityöt ovat tavallisia. Hermoja ja stressin hallintaa vaaditaan, sillä tyypillisesti vuoteen mahtuu useita kymmeniä projekteja, joista monet ovat käynnissä samanaikaisesti ja jokaisella on olemassa tietty deadline. Työ edellyttää ennen kaikkea luovaa kielellistä ilmaisukykyä. Myös yhteistyötaidot, esiintymistaito ja kritiikin sietokyky ovat tärkeitä. Työssä tarvitaan markkinointiviestinnän hallintaa, liike-elämän sekä trendien tuntemusta. Myös psykologisista taidoista on hyötyä. Tietotekniikka on hallittava varsinkin netti- ja mobiilipalveluiden parissa työskentelyssä. Copywriterin täytyy myös osata hahmottaa palvelun loppukäyttäjän näkökulmaa. Soveltuvia tutkintoja alalle voivat olla esimerkiksi kauppatieteiden maisterin tutkinto, viestintäalan tutkinnot, valtiotieteiden maisterin ja yhteiskuntatieteiden maisteri sekä kieli- ja taidealan tutkinnot, filosofian maisteri ja taiteen maisteri. Asiakastapaamisten ja ryhmässä työskentelyn vuoksi sosiaaliset taidot ovat todella tärkeitä. Copywriterin on pystyttävä toimimaan ryhmässä ja olemaan joustava. On tärkeää myös pystyä ymmärtämään asiakkaan tarpeet ja tavoitteet. Sitten meillä on tässä vielä yhteenveto, eli henkilökohtaisesta osaamista korostuu muun muassa nuo yhteistyötaidot, vuorovaikutustaidot ja stressin sietokyky. Ja sitten kun tämä IT-ala muuttuu jatkuvasti, niin on tosi tärkeää pysyä ajan tasalla tässä omassa työssä. Ja totta kai kansainvälistyminen on tosi tärkeää ja kielitaito on välttämätöntä. Ja koulutuksen tärkeys on myös yksi, mikä tuli esille. Ja verkostoitumista korostetaan myös tosi paljon IT-alalla. Ja yleisesti niin tämän tehtävän avulla sai vähän uutta tietoa näistä IT-alan ammateista. Ja sitten kun teki omaa esitystä ja katsoi noita muiden esityksiä, niin siitä selkeästi enemmän. Kiitos.